Ensimmäinen kohde on Kouvolan teatteri. Se on perustettu vuonna 1960. Teatterissa on 2 näyttämöä, isommassa on istumapaikkoja 353 ja pienemmässä eli klubissa on noin 110 istumapaikkaa. Kouvolan kaupungintalo on moderni ja seinät tyylikästä marmoria. Se valmistui vuonna 1969. Kouvolan kaupunginjohtaja on Lauri Lamminmäki. Tämä moderni rakennus edessämme on Kouvolan keskuskirkko. Se on otettu käyttöön vuonna 1978. Tosin tämä rakennus ei ole tyypillisen kirkon näköinen, vaan muistuttaa etäisesti varastorakennusta. Kouvolan rautatieasema sijaitsee keskellä kaupunkia. Se on ollut vilkkaiden rautatieiden risteyskohta jo vuodesta 1875. Nyt aseman valtaavat työmiehet, koska he uudistavat asemalaitureita. Rautatieaseman yhteydessä on myös linja-autoasema. Kaupungille tuli tarve säästää ja teki aseman rappuset puusta. Juna 4 Helsinkiin lähtöaika on muuttunut. Arvioitu lähtöaika on kello 9.25. Raiteessa 4.